No niin, morjesta vaan kaikki katsojat. Ja tänään onkin tämmönen vähän erilainen jakso. Eli tänään lähdettiin katsomaan alkuperäinen leffa ja sitten sen remake. Eli meillähän on nyt tässä käsittelyssä tämmönen kuin Spoorloos, eli tämä vuodelta 1988 hollantilainen elokuva. Ja sen on ohjannut semmonen äijä kuin Georg Schluitzer. Ja sitten Apassin kädessä meillä on tässä tämmönen kuin The Vanishing, eli amerikkalainen uudelleen filmatisointi samasta aiheesta, ja sen on myöskin ohjannut sama sälli. Joo, ja tää oli vuodelta 1993, eli 5 vuotta myöhemmin. Joo, ja hei, se pitää mainita, että tää taisi olla silloin lahjoitus tuolta aikaa sitten Henkmeister-nimiseltä katsojalta, ja on sen aikaisemminkin katsottu, ja sitten tää taisi tulla, oliko se nyt Janne S. vai Freakazoid, että siitä meidän yhdestä unboxauksesta. Ja Mun mielestä viime kerralla. niin taisi olla. Ja sit mietittiin, että saakeli, nyt on nämä molemmat sitten, niin aletaan kuule katsoa, pistetään nämä nyt sitten työn alle. Ja tää oli tosiaan se eka kerta, kun näin tän silloin, kun tuli lahjoitus, mutta nyt sitten katsoin toista kertaa ja tää oli mulle eka kerta, kun toi pelohetket on katsottu ja sä olit nähnyt sen Olin nähnyt aikaisemmin joo, ja en kyllä kauheasti muistanut muuta kuin sen loppuosa siitä. Että, ja sä olit nähnyt tämänkin aikaisemmin. Kyllä. Joo, no niin. Mutta siis tämähän on oikein hyvä filmi, tämmönen niin kun vähän erikoinen elokuva, vähän erilainen elokuva siis siitä, että kun tämmönen nuori pari, ne on matkalla, hollantilainen nuori pari, ne on matkalla Ranskassa. Ja sitten ne pysähtyy semmoiselle huoltoasemalle. Ja sitten tämä nainen katoaa siitä. Ja sitten tämä mies sitten saa vähän niinku tietynlaisen pakkomielteen siitä, että se niinku vuosikausia, onko se 3 vuotta kun on kulunut siitä, se niinku on etsinyt sitä naista, niinku käynyt kaikki poliisit siellä niinku puhumassa ja sitten tehnyt tämmöisiä ilmoituksia sitten ympäri kylää, että niinku tää on kadonnut tää tämmönen Saskia. Saskia, sen nimet oli Rex ja Saskia. Joo, Rex ja Saskia. Mun tulee mieleen se Lidlin se vesi. niin, Saskia vesi. Niin. Joo, ja sitten on tosiaan se telkkarissa sitten on käynyt siitä puhumassa kanssa. Ja samaan aikaan tää kertoo myös sitten siitä kaapparista. Niin, kaapparista. Muistatko sä mikä sen nimi oli? No kuitenkin, niin se kaappari, niinku, se käytännössä puoleen jakaa, että puolet ajasta seurataan kaapparia, puolet ajasta sitä jätkää, sitä Rexiä, joka yrittää löytää sitä Saskiaa, että sitä entistä muijansa. Että siinä niin kuin mennään ja sitten mun mielestä siinä näytetään aika hyvin se, että miten se itse kaappari valmistautuu tähän touhuun. Joo. Ja että sitten että se niin kuin näytetään, mitä se suunnittelee sen ja mitä se kaikki laskelmoi, kaikki esimerkiksi se, että kuinka kauan tainnutusaineet kestää sun muuta. Tämmöiseen mennään. Joo, vähintään se saa niin kuin yhtä paljon aikaa tää kaappari sitten. Ja siis se niin kuin on mielenkiintoista, että esitetään sillä, että se on sellainen tavallinen perheen isä. Siis sellainen tosi harmittoman tuntunen äijä. Ja sitten sen vähän niin kuin sitä psykologista profiilia käydään läpi sillä lailla, että se on niin kuin, ainakin omien sanoisen mukaan niin kuin sosiopaatti, että haluaa katsoa, mitä tapahtuu. Ja niin kuin, mitä tapahtuu, jos tekee sillä mitä yleensä ei niin kuin tehdä. Niin kuin se on niin kuin ainoa motiivi tässä sitten. Ja hei, niin se piti mainita, että siis, jos et ole nähnyt näitä, niin me tullaan nyt spoilaamaan kyllä sitten tää, koska se on aika oleellista tässä. Varsinkin kun verrataan tätä amerikkalaista versioa sitten tähän alkuperäisen, se on aika oleellista, me puhutaan tästä yhdestä kriittisestä pointista tässä, mikä tekee niin kuin ihan mahtavaksi tämän alkuperäisen filmin sitten. Kyllä. Joo. Tämähän on aika tämmönen niin kuin jalat maassa realistinen elokuva, aika minimalistinen filmi. Siis sillä, että musiikkia on vähän ja se on sitä aika alakulosta ja mun mielestä näyttelykin on niin kuin aika hillittyä tässä. Joo. Ja siis niin kuin tämän koko ajan niin kuin voisi tuntua, että okei, nämä on aika aitoja hahmoja, niin kuin, näin voisi käydä. Niin kuin. Ja siis niin kuin periaatteessa tämän elokuvan niin kuin se pointti on se, ja siis se niin kuin, mihin tämä niin kuin voima perustuu tässä on se, että niin kuin, se on niin kuin kamalinta on se niin kuin tietämättömyys. Jep. Jos sä oot menettänyt jonkun läheisen ja sillä lailla, että se on hävinnyt, niin se, että sä et tiedä, mitä sillä on tapahtunut. Jep. Samalla miten se vaikuttaa sun elämään vielä vuosikausia sen jälkeen. Niin. Että esimerkiksi hänen ihmissuhteisiin sun muuta. Että, niin, kun se ei voi olla vaan niinku miettimättä sitä. Ja sitten tulee se niinku pakkomielle siinä. No siinähän se Spoorloosissahan se lähettää kirjeen kylläkin. No siis joo, tässähän se vähän niin kuin samalla lailla lähestyy kyllä, että se lähettää kirjeen tämä kaappari sitten ja sanoo, että hei,
että niin kun mä kaappasin sen ja että niin kun et ikinä tiedä, että kuka mä oon ja sitten tavataan siellä ja siellä ja ne niin kun yrittää tavata, mutta se ei sit paljasta itteensä, kun se on yhden muijan kanssa siinä sitten, mutta myöhemmin sitten se tulee sanoa, että moi mä oon se äijä, jota sä ehdit ja siitä päästään siihen sitten loppumatkalle sitten joo. Ja siinä tosiaan se, mun mielestä se kaappari on just, sekin esitellään niin sanotusti aika inhimillisesti niin kuin tässä näin, että hänellä on tosiaan perhe, hänellä on 2 lasta ja vaimoja. Ja sitten muun muassa niin kuin lasten silmissä hän on suuri sankari, kun hän pelastaa niin kuin naapuriskidi, joka on hukkumaisillaan. Ja, niin, että tämmöisiä juttuja tässä niin kuin esitellään. Ja mun mielestä, jos multa kysyy, niin tällä leffalla niin kuin päästään todella lähellä sitä niin kuin ihmismieltä, mitä tällaisten ihmisten päässä voi liikkua. Että niin kuin kuvataan tosi realistisesti, päästään niin lähellä sitä vaan kuin voi olla. Mä ei tule äkkisilteen mieleen niin kuin mitään esimerkiksi Hollywood-filmiä, missä olisi vastaavaa. Joo, mitä sulla on just kädessä? Joo, voi. Joo, ei siis nimenomaan. Tää on niin kuin, siis tosi, niin kuin sanottu, realistinen ja myöskin semmonen niin kuin, voisiko sanoa ihmisläheinen. Joo. Ehkä niinku. Ja se loppu on se, mikä niinku mulle ainakin aikanaan myi sen siinä sitten. Elikkä niinku, nyt tulee se spoileri, elikkä tää mies Rex haluaa niin paljon tietää sen, että mitä hänen niinku entiselle Morse Michaelille tapahtuu, että se sitten kun se murhaaja esittelee itsensä ja sanoo, että okei, mä kerron, mitä sä saat selville, mitä se tapahtuu, mutta sun täytyy nyt sitten ottaa, tai sä tulet kokeen täsmälleen samalla lailla, mitä sille tapahtuu. Niin. Sun täytyy vaan juoda tätä nukutuslääkettä. Jep. Ja sitten hän hautaa sitten sen Rexin elävältään ja sitten se herää sieltä arkusta ja sieltä loppuu sitten sytkäristä loppuu niin sanotusti löpö ja sen jälkeen tulee pimeys ja sen jälkeen ei tapahdu enää mitään. Lopputekstit. Eli hän pääsi niin kuin selvittämään sen, mitä hänen Morse Michaelille tapahtui ja joutui itse kokemaan sen elävältä hautauksen. Tässä ei mitään niin kuin helpottavaa tekijää tässä lopussa tai mitään semmoista, ei mitään ratkaisua, ei mitään, vaan okei. Joo, ja sitten lopputeksti, niin ennen kuin lopputekstit tulee, niin näytetään, kun se itse kaappari on mennyt sinne mökille, missä se on tehnyt kaikkea näitä juttuja, sinne valmistautunut sinne, niin menee sinne mökille ja on perheensä kanssa viettää kivaa aikaa ja samalla näytetään, kun se lehti menee sinne takapenkille, tai siis menee sinne, kamerat liikkuu sinne takapenkille, missä on se lehti ja siinä lukee, että Rex ja mikäs tää nyt oli sen muikkelin nimi nyt? Rex ja siis Saskia niin on kaapattu, että kumpikin. Joo, tää on niinku tosi tämmönen hyvän mielen loputus ja niinku mun mielestä just täydellinen lopetus tähän, että niinku se on. Mä annan ihan helposti. Mä annan 8/10, 4/5 tällä. Mä annan 5/5. Okei, 5/5. Oho. Tää on mun mielestä, jos multa kysyy, niin kuin, mitkä ovat niin kuin kaikkien aikojen parhaita eurooppalaisia elokuvia, niin sinne menee Pusser-trilogia ja Irreversible ja myös tämä. Joo, kyllä tää on niin kuin ihan klassikko. No mä en yhtäkkiä keksi kauhean montaa hollantilaista filmiä. Niin kuin, Speak No Evil. Eikö se ollut tanskalainen? Taisi olla. Tanska ja Hollanti mun mielestä yhteissyydellä. No joo. Ja no sitten tietysti toi Spettersi. Niin. Ja toi Turkish Delight. Joo. Mutta tämmönen niinku, vähän niinku, ei tää välttämättä se ole thrilleri. Ei tää muista jännityselokuvaa. Tää on niinku tämmönen draama. Tragedia. Ja matka ihmismielen pimeyteen. Niin. Ja siis semmoisen niinku pakkomielteeseen. Niin ja tommosiin niinku kohtaloikkaisiin ihmiskohtaloihin, että niinku surullinen tarina. Kyllä. Mutta sitten, jos siirrytään tähän tosiaan remakeen, eli nythän on amerikkalaisilla aina ollut tapana se, on heilläkin semmoinen tietty pakkomielle, että jos tulee vähänkin semmoinen kiinnostava tai omaperäinen eurooppalainen tai mikä maanosan tahansa elokuva, pitää tehdä tämmönen oma versio, koska ne ei pysty katselemaan tekstityksellä elokuvia. Ja tässä tapauksessa pestattiin nyt sitten alkuperäinen ohjaaja ohjaamaan tämä remake, mutta ei se ole ainoa kerta, että onhan myös Michael Haneke mennyt tekemään. Joo, ja Funny Games. Niin, Funny Games. Ja sit oliko se muuten varmaan otetaan jossain kohtaa käsittelyyn myös. Se voisi kyllä samalla lailla ottaa, nimittäin mä en ole ainakaan sitä Funny Gamesin remakea nähnyt. Okei. Joo. Ja sitten toi
oliko se Nightwatch, se norjalainen sälli, niin en nyt ihan mene siitä päätäni pistään paltiksi. Mutta joo, kuitenkin, että pointti on se, että näin on tapahtunut muutenkin kyllä. Mutta sitten tässä on nyt, mä en tiedä mitä tässä on tapahtunut, niin kun nämä on niin kuin kokonaan missannut tämä amerikkalainen porukka. Siis se mikä tekee tästä hienoa niin kun, ja tästä tekee nimenomaan hienoa se lohduttomuus ja sitten se niin kun epätoivoinen loppu. Ja siis semmoinen downbeat ja semmoinen niin tosi alakuloinen vire, mutta ei. Ei. No niin. Se on pelkästään jo värimaailmaa myöten, tässä mentiin pieleen. Jotenkin semmoinen pirtsakka elokuva loppujen lopuksi ja sitten aikamoinen purkkapoppi-elokuva sitten kuitenkin ja semmoinen kunnon popcorn-jyystö. Että tässä ei ole mitään omaperäisyyttä, vaan tää on ihan perustrilleri, että jos mä en tietäisi, että olisi ollut remake, niin mä olisin todennäköisesti jättänyt tämän kesken. Että se oli sen verran ennalta arvattava ja ne muutokset oli niin tyhmiä, että tässä oli esimerkiksi Kiefer Sutherland, hän näyttelee tätä, joka etsii muijansa ja sitten toi entinen... ja sitten Diana oli sitten tää Sandra Bullock, joka sitten katoaa tai kaapataan. Sitten. Ja kaapparina hän toimii sitten Barney-niminen ja joka sitten näyttelee Jeff Bridges. Ja sanotaan näin, että mun mielestä Jeff Bridgesin hahmossa jo mennään niin paljon vikaan sen takia, että se mun mielestä semmoinen retard-äijähän se enemmän on tässä. Yksinkertaisen tuntuneen sälli. Siis okei, harmittoman tuntuneen sälli, mutta jotenkin musta ei tunnu siltä, että tää osaisi tehdä näitä asioita tässä. Ja lisäksi sitten tässä on ihan uusi hahmo, tai no itse asiassa se sama hahmo, mitä tää Nancy Travis esittää tässä, niin se sama hahmo on tässäkin, mutta ei mitenkään läheskään näin isossa roolissa. Niin, siis se on tosi pienessä roolissa, kun se ei kestä sitä Rexin pakkomielettä löytää sitä entistä muijansa. Se vittu katoo ja sitten koko leffan aikana sitä ei näe. Niin. Tässähän sitten sille lyödään puolet elokuvan roolista. Että... Joo, että se on ihan rakastunut siihen ja sitten se riitelee sen Jeffin kanssa paljon siitä, että vittu onko sä oot noin pakkomielteinen ja siitähän tulee sitten tämä, mikä tässä on hienosti amerikanisoitu tämä kokonaan. Eli meillä on uusi hahmo, joka pelastaa päivän. Joo. Oi juman kautta. Siis se loppuhan on täysin erilainen. Joo, eli siinä tämä joku ihan bullshit juonenkäänteen takia, niin tämä Nancy Travisin esittämä hahmo saa selville, että jaha, nyt se kaappari saatanan Barney on kidnappannut toi mun miehen sitten ja sitten se lähtee selvittämään sitä. Se meni kyseleen sen tyttäreltä, että missä se sun isäs mökki on, että kato mä oon sen rakastaja tällä. Sitten se menee sinne ja sitten me saadaan oikein kunnon tämmönen, vähän niin kuin tulee mieleen toi Cape Fear vähän siitä, se semmonen kunnon lopputaistelu siitä. Ja kyllä se pelastaa, Ja vielä silleen, että nousee, kun se on kuristamassa sitä Nancy Travisia kuoliaaksi ja sitten sen taustalta nousee Kiefer Sutherland. Joo, se tulee sieltä lyö lapiolla ja tappaa sen. Joo, ei saatana. Siis tää on just oppikirjaesimerkki siitä, miten voidaan pilata remakella kaikki se, mitä on saavutettu alkuperäisellä. Että vittu, tää on just suunniteltu sillain amerikkalaiselle yleisölle, sellainen popcorn-yleisölle. Niin mä kyllä viitti katsoa, että siis mä en voi suositella tätä elokuvaa. Mä kävin katsoa ja se tuli tosi paha mieli, niin en mä kyllä suosittele kellekään. Tää on just semmoiselle porukalle suunniteltu. Joo, ja sitten tuntuu vaan että tämä maksaa 20 miljoonaa ja Sporlossi maksaa sen vajaa 2 miljoonaa. Niin on vähän vaikea ymmärtää, mihin tässä rahat on kulunut. Niin, onhan tässä nyt isommat mittakaavat ja tämmöiset näin, mutta siis tuossa on ensinnäkin tähän on saatu tää Goldsmith tekee musiikit ja sitten täällä on kalleinta väkeä tekemässä tätä leffaa ja sitten toki sitten Kiefer Sutherland ja hän oli jonkinnäköinen isohko tähtikin ja sitten Jeff Bridges. Mutta Sandra Bullock hän teki vasta nousua tässä vaiheessa. Ei ollut tullut vielä Speedia eikä Demolition Mania tässä vaiheessa. Niin. Että se oli vasta tekemässä tässä nousua, mutta siis kamera liikkuu hienosti ja tälleen. Mutta tässä pauhaa koko ajan. Mun mielestä tässäkin mentiin vikaan, että tässä pauhaa koko ajan musiikki. Että tätä tunnelmaa ei luotu käytännössä sillä näyttelemällä ja käsikirjoituksella, vaan yritettiin tällä musiikilla luoda semmoinen eräänlainen jännitystunnelma, mutta mentiin vikaan siinäkin asioissa. Että jotenkin mulla tulee... Tässä tuli liikaa kaikkea. Siis
tulee vähän semmoinen fiilis, tiedätkö, että niin kun... Mulle tuli ainakin semmoinen fiilis, että mua pidettiin ihan vitun tyhmänä, koska mulle seliteltiin kaikki juurta myöten. Että tässä ei annettu niin kuin omalle mielikuvitukselle ja omalle niin kuin pohdinnalle minkäännäköistä tilaa. Kun käytännössä sulle seliteltiin kaikki juurta myöten, mitä tää leffa pitää sisällään. Niin. Joo, mulle tuli vähän mieleen se, että kaikki tuntuu sellainen amerikkalaistetulle, kun Jerry Goldsmithin musiikki, se on sinänsä ihan hyvää, niin. Mutta niin kuin, ja nämä näyttelijät, kun ne on niin tunnettuja, niin sitten mulle tulee jotenkin Nancy Travista aina vaan mieleen 3 miestä ja baby. Joo. Se on se muija, meillä oli vauva. Tai apua, vaimoni on teurastettu. niin. Mulle tulee vähän sellainen komedia aina mieleen. Mä en vittu usko näitä. Tää ei niinku tunnu, se ei tunnu yhtään niinku tällainen niinku orgaaniselta niinku tää alkuperäinen versio. Mutta tietysti mä rupesin miettimään tuossa, että miten jos me olisi ensin nähnyt ton. Niin. Ja me oltais nyt ensin katsottu tää ja sitten perään tää. Silloin ei olisi ollut kauhean hyviä muistikuvia. Niin mä veikkaan, että olisi varmaan pisteet noussut kyllä niin kuin tällekin kyllä. Että niin kuin, ei tää nyt vittu maailman paskin elokuva ole, mutta siis sillä on jotenkin niin kuin, että miksi? Tää on aina semmoinen kysymys, mikä näissä herää, että miksi? Jep. Miksi teidän pitää muuttaa noin radikaalisti? Niin kuin, siis kun se oli just se, mikä tän saa toimiin tää, niin kuin tää, mikä tässä on se loppu. Musta tuntuu, että tää oli tätä aikaa, kun eräänlaista semmoista sarjamurhaa ja kautta semmoista murhamysteerijuttuja niin kuin yritettiin, niin semmoista uhrilampaat oli niin suuri menestys, että se Manavedessä sitten tuli niin kuin tällaisia just niin se, mitkä sitten niin kuin väännettiin, Sporlossi väännettiin sitten Hollywood-versioon, koska se tarina tuntui niin kuin mielenkiintoiselta nimenomaan sen sarjamurhaajan näkökulmasta. Melko varmaan näin siinä just on käynyt kyllä. Että mä muuta syytä keksin, miksi tää on tehty. Ja pannukakuksihan tää jäi myös lippuluukuilla. Että 14,5 miljoonaa, 20 miljoonan budjetilla se on vääjäämättä iso floppi ollut. Että niin kuin, ja ihan oikeutetusti. Ihan oikeutetusti. En mä näe tässä niin kuin mitään kauhean kauheasti puolusteltavia asioita kyllä. Täytyy sanoa, että näitä on niin vitusti tämän tyylisiä elokuvia. Niin että miten sä sitten erotat tämänkin sieltä? Niin kuin, ei yhtään millään tavalla. Tiedätkö sä, miten se olisi erottanut? Niin. Jos se olisi muuttanut tätä, niin. Silloin se olisi erottanut. Se olisi ihan samalla kuvakulmilla ja kaikki samalla, ainoa vain, että Hollywood-näyttelijät. Niin. Miten tämä niin voitu tehdä sillä? En mä tiedä. Joo, ei mä annoin 8 tälle, niin mä otan puolet pois. Mä annan 2 tähteä. Ja sekin on aika heikko kyllä. Mä annan kanssa heikko 2 tähteä. Että oli niinku, tässä oltiin todella kaukana siitä alkuperäisestä niinku jutusta, mitä niinku on haettu ja mitä on toteutettu. Ja niinku, mä en tiedä, mitä tällä on yritetty hakea ja mitä on toteuttaa. Ainakin sen verran mä niinku tiedän, että mulla on tosi vaikea nähdä, että Sliceri on ollut sitä mieltä, että hei, tää on nyt hyvä idea niinku muuttaa tää loppu. Niin. Että niinku, tää on niin iso osa tätä elokuvaa ja sitten kun siitä tekee semmoisen positiivarin jutun ja etenkin se loppuvitsi vielä siitä niin se voi vittu. Oi vittu. Ei se ole väliä, koska me ollaan spoilattu jo kaikki tässä. Niin siis, joo, siinä oli semmoinen loppusketsi, koska se oli tähän oli vielä lisätty se, että tää Kiefer Sutherlandin tää hahmo, niin se oli vielä niin kuin jonkin sortin kirjailija siellä. Ja se puhuu sen kustantajan kanssa niin jossain ravintolassa. Ja sitten kamera siinä ne jutteli, että joo, ei vittu mä mitään kirjaa tästä tee, kun tää on henkilökohtainen juttu ja tällä. No kyllä tee kirjaa. Se kahvit tuodaan pöytään siihen. Niin se jostain syystä se Nancy Traviskin on mukana. Niin. Me emme enää juo kahvia. Koska se oli niin kuin se keskeinen teema, kun se juotti kahvia sieltä. Tiedätkö, tulee sitä nukutuslääkettä. Mikä juttu tääkin oli? Ei tää nyt... Vittu mä en tajua. Ei saatana. Mutta hei, tää kannattaa katsoa ilman muuta, jos tulee vastaan. Mutta tätä ei niinkään. Ei kannata katsoa kyllä. Siis, jos ei tietäisi mitään tätä on remake, niin kai se menisi niinku sillä, että okei, on niinku sadepäivän elokuvana, mutta... Niin. Ja ei varsinkaan kannata yrittää sitä, mitä me nyt tehtiin. Eli me katsottiin molemmat niinku ihan peräkkäin. Tämä ensin, niin tää oli niinku huono idea kyllä. Ja sitten vielä pitää mainita, että Sporlossistahan on tullut myös sitten Suomi DVD kadonnut. Joo, en ole ikinä nähnyt. Joo, että ottakaa haltuun ihmeessä. Upea elokuva on kyseessä. Joo, että yksi mun mielestä kaikkien oikein parhaita eurooppalaisia elokuvia. Ne, siinä se kuulitte. Että siitä suositus, ei tätä niinkään. Ei, joo. Noniin, ei mitään, kommentoi ja tykkää. Yes.